Hyviä uutisia on tänään. Hyvinkäällä ollaan TimeCap Oy:llä vieraana. Tässä on taustalla TimeCapin uusi Renault D-CNG kaasunosturiauto. Ja mulla on tässä Mannisen Timo haastattelussa. Timo, TimeCappihan on kymmenillä autoilla toimittelee tavaraa täällä pääkaupunkiseudulla ja Uudenmaan alueella erilaisille paikkoihin. Nyt teillä on tässä kaasuauto. Mimmoisen ajoon tää on tullut? Tämä menee Onnisen IV-puolen jakoajoon. Auton asemapaikka on uusi avattu piste Pro Center Pasilassa. Ja joka aamu siellä lastataan tavarat kyytiin ja sitten sen jälkeen lähdetään työmaille. Teillähän on ajossa myös sähköautoja, kaikennäköistä muuta kalustoa, niin nyt käytiin äsken Onniselta hakemassa tällä kuorma päällä ja seuraavassa aletaan purkamaan sitä, mutta onko tämmöinen kaasuauto niin vaikuttanut teidän yrityksen toimenkuvaan tai onko se aiheuttanut kuljettajille jotain muutostarpeita? Kuljettajien perehdytys, niin kuin kaikkiin työkoneisiin, mukaan luettuna autot, pyöräkoneet, työvälineet, totta kai perehdytys on tärkeää, mutta ammattitaitoisen henkilöstön kanssa kaikista tällaisista haasteista on selvitty ja tullaan selviämään. Kaasuautoista teet Renault Trucks, niin tämä on ihan uuden, teillähän on hyvinkin monenmerkkistä kalustoa. Millaiset on ensikokemukset tästä Renault Trucks D-CNG-autosta? Ensimmäiset kokemukset on ihan positiivisia. Vääntöä riittää, voimansiirto toimii, laadukas päällerakenne on yksi osa auton toimivuutta ja kun on tehnyt tässä jälleen kerran hyvän työn. Renault on tuttu tuotemerkki TimeCap Oy:llä vuosien varrelta. Vanhojakin Renaultia on edelleenkin liikenteessä, hyvin toimii. En epäile, etteikö uuden kanssa saataisiin pitkää elinkaarta. Miltä tämmöinen kaasuauto tuntuu ajossa? Onhan tämä vähän tavanomaisesta poikkeava, mutta kyllähän tällä töitä tekee. Ja tämähän on siitä hyvä, kun nykyään meillä on täällä etelässäkin on niin paljon näitä kaasupisteitä, niin se tankkaaminenkaan ei ole mikään ongelma. Et ennenhän se oli vähän semmoista, että ei oikein niitä löytynyt paikkoja, niin nyt meiltäkin tästä meidänkin korjaamon vierestä löytyy heti löytyy kaasupiste, missä pääsee tankkaamaan ja suoraan pääsee ajon päälle. Homma toimii.